No niin, rakkaat ystävät, tervetuloa uuden Money Bowlingin pariin. Tällä kertaa ollaan ehkä korkeimmissa olosuhteissa, missä ollaan ikinä oltu Money Bowlingin historian aikana. Ennen kuin mä näytän, missä me ollaan ja ketä täällä on, pistä Siniverkkarimiehen kanava tilaukseen, Instagramit haltuun. Morjesta, jengi! No moi! Miten te olette tänne päätyneet? Tuolla kondolilla. Alku kuulostaa jo pahalta. Entä Silu? Millä sä tulit? Pyörällä? Tuolla. Ei nyt sano, mikä se on. Oikein hyvää päivää, perhe Toki. Eiks niin? Kyllä. Yes. Tänään olisi ideana se, että teidän perhe haastaa SVM-jengi. Miltä se kuulostaa? Hyvältä. Hyvältä. Mut tiedättekö mitä? No. Heppe on pois. No ne on. Miten me paikataan Heppe? Tuuraaja. Olisiko tuuraaja? Niin. Löytyisiköhän täältä Heppeelle tuuraaja? Sä olit nopein. Sä saat leikkiä nyt Heppeen. Mikäs sun nimi on? Kiia. Kiia. Mennään 5 kierrosta ja tässä on niin sanotusti yksilökilpailua, mutta on myös joukkuekilpailua. Jokaisessa palkinto tämmöisessä jutussa on olemassa yksittäinen palkinto, mutta myös pisteitä. Ja koska tää on joukkuekisa, niin tää on erittäin verinen. Todella verinen. No ei. Nämä meidän aivan upeat palkinnot on järjestänyt muun muassa Leviski Resort ja moni muu paikallinen yritys, jotka löytyy tosta deskistä alta. Täältä löytyy stadionin kautta tulleita frisbee-juomapulloja. Täältä löytyy vaatteita. Sieltä löytyy muun muassa hupparia, paitaa. Täällä on pääpalkinto. Ja pääpalkinto on niin sanotusti sisupuukko, eli Lapin puukko. Mitä mä teen sillä? Ai mitä sä teet? No täytyy toivoa, että se menisi tämmöseen eräjorma-käyttöön. Täältä löytyy kauneus- ja korutuotteita. Ja sit ruokaan liittyvää palkintoa löytyy sieltä muun muassa kotipizzan lahjakorttia ja takoruokailemaan pääsee. Joukkuekilpailun voittaja kuittaa jymypalkinnon. Oisko se kivipaperit sakset siitä, että kumpi jengi aloittaa? Okei. Ja sitten... Taimi! Noin. Noin, sieltä tulee... Ei! Lähellä. Oli lähellä. Ja sieltä lähtee... Kato. Oli lähellä. Mini Heppe. Oi! Ja pääpottia tavoiteltiin heti. Mila. Keskittynyt. Oi. Oikein oppisesti. Kaikki lähtenyt hakemaan pääpottia. No niin, Hiltunen. Sitten. Yes. Lähtee. Tosi. Ei, siellä ei lähellä, että olisi vaatetta tullut. Kaitsu on kyllä semmonen nimi, että nyt veikkaa, että tapahtuu. Toi on paha toi välipomppu. Oi! Se oli lähellä. Niin kuin faijat pitää aina vähän perhettä jännityksessä, niin tässä oli kyse siitä. No niin, Lissu. Yes. Mikä sun asento on? Mun taimijaloissa. Okei. Okay. Voi vitsi, mun jännittää tää pöytä. Mm. Sehän menee tälleen. Niin menee. Mut jos sä jäät tälleen niinku venailee, niin me ollaan huomenna. Kato. Onko? Kato nyt. Oi! Frisbee vai juomapullo? Juomapullo. No niin, Eija. Ja sieltä lähtee. Ei. Oli aika määrätietoinen tänne. Kyllä. Hei, kommentoi. Mihin voitais mennä seuraavaksi haastaa? Kenties joku perhe. Kato, Taimi. Nyt sä pääset. Kato, sieltä lähtee pom. Ei, miten lähellä. Hieno heitto. Niin, mitä tapahtuu? Ja pääpotti. Miten lähellä? Ja sit lähtee Milan heitto. Ei. Jännä nähdä, mitä tapahtuu. Jotain muutakin kuin pelkkä juomalla. Kato. Ei. Iskä. Täällä on Kaitsu valmiiksi lämmitelty ja palloja. Täällä on valmiiksi lämmitelty. No niin. Hei. Tää on perhekanan. Hyvä. Ja sieltä tulee... Oi! Ja Kaitsu veti kauneus ja koru. Kyllä. Täältä löytyy tosiaan käsityönä tehtyjä. Voimasalvaa. Joo. Nyt äkkiä käyttöön, niin tässä Money Bowlingissa saa ihmeitä aikaa. Otat sä tämmösen lämmitellyn pallon? No niin, Liz. Come on, tiikeri. Sieltä lähtee. Oi. Kato. Ei! Oli kyllä. Sen. Niin, sisupuukko. Se on lentokoneessa vähän huono, mutta... Ja sit lähtee Eija. Oho! Oi! Siinä oli napakkuut. Se on, kuulkaa ystävät, kolmas kierros. Aikamoinen jännitysnäytelmä. Peli on niinku 100-100.
Kato, sieltä lähtee Taimi! Ja kauneus ja poru! Hyvä Taimi! Semmoinen. Hieno. Mikä tämä on? Onko se johonkin pullo, viinipullo? Aa, totta, tulee hyvään no niin, tarpeeseen. On, on, joo. Kyllä. Kato taas. Ja sieltä! Huppari. Siitä lähtee kuule huppari. Nyt voi laittaa päälle, niin ei pale. Hyvä Kia. Ei, miten lähellä? Lähemmäs. No niin, Hilla. Ei silleen paineita, mutta sulla on aika monta kymmentä tuhatta heittoa enemmän kuin muilla tässä lajissa. Katso siellä. Miten se meni sieltä ohi? Anna mulle tässä lämmitetty. Se on lämmitetty. Katsotaan, jatkaako faija noit korulinjoilla vai? Sieltä lähtee. On hyvän näköinen. Kato. Sieltä. Levi Collection Fuppari. Paljon teidän tiimillä on pisteitä nyt? 500. 500. Onko 200? Joo. Nyt hei kapteeni. Nyt kerää vähän tätä jengiä oikeesti. Kattokaa nyt tätä. On aika hyvä. On aika hyvä. Ei. Huh. Ja Eijalta lähtee sieltä. Ei. Kyllä oli niinku osoite oli oikein. Vai. Se on. Kato taas. Pikku hepe, mini hepe. Ei. Hyvä ja sieltä lähtee. Kyllä. Kauneus ja koru. Ja sitten Hilla. Kattokaa. Nyt on hyvä. Ei mitään. Jännitysnäytelmää tässä nyt käydään. Noin, sieltä lähtee. Ei. Nyt oikeesti. Kaikki, siis, hei, pitäisikö pienet niinku, ei, kyllä. Ei. Tää lissu, menee nyt. Lissu. Ei! Mä en tykkää, kun sä meet tohon. Mut se oli lähellä. No niin, Kaitsu. Nyt tohon keskelle. Nyt. Katotaas, kuin käy. Ei! Pikku se oli semmonen niinku, ei lähti tarttunut jengaan toi. Hyvä. Taimilla tuplaheitos. Siellä on äiti tytär Kaitti, mihin heitetään. Kattokaa, kato. Ei! Miten se kiertää ton? Ja sitten Eija. Eija tulee. Katsotaan, mitä tapahtuu. Ei! Toistaiseksi näyttää siltä, että viimeinen kierros alkaa tästä. Taimi. Missä? Oi! Kauneus ja koru. Ja Taimi. Sä oot teidän jengin paras pelaaja. No niin, katsotaan Karla. Oi. Oli hyvä kovuus. Nyt Kiia. Hepe on yleensä... Automerkki. Kiia, niin on. Näytä meille. Kato, on hyvä. Ei. Mikä olisi Mila, niinku, mitä sä niinku toivoisit? Mikä olisi hyvä? Se menis johonkin. No niin, ja sit lähtee Mila. On hyvän näköinen heitto. Oi! Vielä otti tommosen stopparin tossa. Jotta ei illalla taas jouduta kahdenkeskiseen keskusteluun, niin on parempi voittaa jotain. Sieltä Hiltunen lähtee. Katsokaa, hyvä saatto. Ei! Mä otan lämmitetty pallo. Se oli lämmitetty. Noniin. Juttu. No ja kato! Kyllä! Sieltä lähtee. Ohot. Katsokaa. Ihan täydellinen. Aivan mieletön. Lapin puukko se taitaa olla. Ja sisupuukko. Kiitos. Paljon sitä? Tuhat. Okei. Okay. Monta se heittäjää meillä? Niin. Sinä. Ei mitään paineita. No niin, lissu. Kato, sieltä. Kyllä. Vaate. Yes. 200. Katsotaan, mitä Eija tekee. Joo, kyllä se nyt näyttää siltä, että siniverkkarimies kerää jengin kasaan, lentää järvenpäähän. Me aletaan treenaamaan tätä hommaa, koska nyt tuli murskatappio. Mut tuli kyllä hyvälle jengille, se täytyy myöntää. Joukkuekisan voittajat. Perhetakki. Levi Restaurant lahjakortti. Kesäkelkka rata kertaa 5. Levin seikkailupuistoon 2 henkilöä. Juomapullot löytyy. Ja koska ihan just on tulos talvi, niin pari pipoa. Makkaratikku. Oletettavasti vastukin maistuu, niin täällä on sit saunaa erilaisia tuoksuja. Ja
Iso kiitos tosiaan Levi Ski Resort ja lukuisat muut pienet yritykset ympäri Levin aluetta, jotka löytyy siis tosta deskistä näistä upeista palkinnoista. Ja en mä tiedä, mulla on vähän niinku rotsi tyhjä. Mä oon jotenkin pöyristynyt tästä tuloksesta meidän jengin osalta. Iso kiitos, kun olitte mukana. Mahtavaa. Hei, hyvää kesän jatkoa. Ja palamme asiaan. Hei, kiitos paljon, kun sä katsoit tän videon. Tulkaa tänne Leville oikeesti. Täällä on kesäsinkin vaikka ja mitä puuhasteltavaa. Ja me jatketaan seuraavassa videossa sitten. Ja muista tilata kanava siniverkkarimiehen ja muun perheen IG-tilit haltuun. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moi!